Mitä homo? Ole se puhelimen kautta. Näytit sä mitään sen? No pitäisikö tässä on saatana vasta kamera? Mikä kamera tässä? 3.2, mutta on tässä muuten ihan... Paska. Ei oo. Paska. Joo, paska. Miten se on? Puhelin pitää kuntoon, en tiedä, jos kuvasi niistä. Katsotaan. Vittu, kartta. Miskohan mä oon? Hell yeah. Ota. Mikä? Mäntyharjula. Jani Paas. Näkyy Paasista paljon Mäntyharjula. Missä oot nähnyt viimeksi? Mitä vittua? Mistä tää YouTubeen? This is YouTubessa tänään. Yeah. Mä luen lehteä. Vaikka et saanut lupaa kuvata sen, niin miltä tuntuu olla YouTube-tähti? Astu Snellmanin maksamakkaraa 3 pakettia. Taattua laatua. Vannitlista. Tää on tänään YouTubessa. Poikma 2 lisää sen tänään. Senkin lähtee kirjoitusverkkoa tuossa kirjoittaa. Erä-alaviiva, mikä vittu se on? Olit tehnyt musta saatana pilaa IRC-galleriasta. Kuka? Sinä! Mitä? Mitä? Tää menee YouTubeen. Mitä on tehnyt? Tää menee YouTubeen. Menee Facebookiin, menee kaikkeen. Menee. Tää on niinku joka paikassa. Tää on kosta kaikesta. Kaikesta mitä saatte tuottaa. Miltä nyt tuntuu? Onko nyt hauska? Ajattelin sä kävelet kadulla ja kaikki huutaa tuolta tulee tai YouTube-julkis. Saatana. Joo, mä lopetan sen. Hei, tämmönen peli, tuu petelemään. Nyt tää on varmasti YouTubessa. Yeah. Nyt mä katson tää ja pistän sen jälkeen YouTubeen.